Moi YouTuben katsojat. Minä jatkossa tällä minun kanavallani teen vlogeja ja julkaisen muitakin videoita. Tässä on minun uusi puhelin. Samsung Galaxy Trend Plus. Tää on todella hyvä puhelin. Ei maksanut Gigantissa edes kovin paljon. Niin. Mulla on oma kannettava, jolla minä nyt kuvaan tää videon. Kun katsotte tämän videon, niin tilatkaa samalla mun kanava.